Hugo, auta meidät ulos! Esiin! Aistoni sanoo, että sinä lymyilet siellä! Hugo ei saa koskaan Hugolinansa takaisin! Että talvi on ihana, rauhallista, vain minä ja lumilauta. Lumimyrsky, ei kun menoksi, se tulee päälle. Auta, Hugo! Auta! Käydä vaaralliseksi! Halo! Onks kakka kotona? Hansa on viritetty! No onneton! Tee valintasi! Heh! Vielä me nähdään! Wow!
haile. Mennään! Älä huoli! Tähänkin tottuu! Viimeinen yritys! Älä huoli! Tähänkin tottuu! Pitikö olla hoppu? Nyt se on leikin loppu! Brillit päähän ja menoks, vai mitä? Verrataan pojat iloisesti! Minä tykkään rockista! Älä aikaile! Mennään! Minä tykkään rockista! Viimeistä viedään! Pitäisikö ostaa räjähtämätön pallo? Pitikö olla hoppu? Nyt se on leikin loppu. Himottaa päästä menoksi!
päästä menoksi. Viimeistä viedään! Taisi menovesi loppua! Missä sitä nyt olla? Toivottavasti klaarataan. Point.
haluan noidan avaimen. Nipistä minua hännästä. Hän pesee lattia. Ei passaa astua puhtaaseen paikkaan. Osuma Veikkosen! Olet aika hyvä ihmiseksi! Jatketaanko, Jouko? Älä aikaile, mennään! Tämä vähän masentaa. Halo, viineistä viedään. Mitä? Tippa! Pitikö olla hoppu? Nyt se on leikin loppu.